meikään naisten nimi on Jodoloks ja tervetuloa uuteen videoon. Parita video aina on, että näin eilen merkittävän näyn. No, aloitella video. Minkäs merkittävän nämä eilen näin? No, eilen oli jo normipäivä. Söin jouluruokaa, avoin lahjan. No, sitten kun mä sitten kun avoin lahjat ja lähdin kävelemään ja kuulen, kun auto tulee takas, tai takana, menen tienreuna ja sitten mä nostan päätä ja arvaa, mitä mä näin. Mä näin sellaisen hassun näyn. Elikkäs, mä näin joulupukin. Joo, joulupukki. Ajoin autoa eilen. Ja te, jotka olitte TikTokin nimessä, niin ne varmaan kuulitte nämä tarina jo. Mutta se oli niin hassun näköinen. Voi voi. Ei vitsi. Se oli niin. Olis pitänyt kääntää sen takakameralle. Ja niin poispäin, mut ei tullu mieleen. Voi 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 voi. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä näen joulupukin ajavan autoa. En oo ennen nähnyt, kun joulupukki ajaa autoa. Ja niin. No, kertaanko ensimmäinenkin. Siis aina ennen kuin mä menen kävelemään mummolaa jouluna, niin ei ole ikinä tullut näin hassu juttu vastaan muuta kuin tänä jouluna. Ei jumpe. Mut joo, se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.